kesäkuukausi mennään, mutta lätkäkausi on tiivisti käynnissä ja Suomelle tänään 8-1 voitto Sveitsistä, niin minkälainen oli fiilis vetää taas leijonapaita päälle? No kyllä se aina hauskaa on ja iso kunnia, että saa tulla tänne ja pelaa näitä pelejä. Ja niin kuin sanoit, että nyt ollaan vielä tässä alussa alkukaudesta, että vähän oli totuttelemista tuossa alussa, mutta sitten se parani siitä. Tosiaan Sveitsi roikkui siinä eka erään Suomen mukana, mutta sen jälkeen niin selvät lukemat 8-1. Niin miten itse näet sen pelin sen ekan erän jälkeen? No aika tasasta koko peli, että sitten saatiin siinä toisessa erässä tehtyä nopeita maaleja siinä ja saatiin vähän ero siitä ja sitten se repsahti vähän, mutta olihan se eka peli, niin vähän aina totuttelemista, niin helpompi huomenna varmaan lähteä. Miten oman kentällisen pelaaminen tuntuu, että varsinkin siinä tokasta erästä eteenpäin, niin saitte hyvinkin peliä kulkemaan? No joo, totta kai siinä pelin mittaan niin koko ajan enemmän paikkoja ja pari onnistumista, niin on se ihan mukava. Entä kesä muuten? Onko kesäharjoittelu sujunut niin kuin odotit ja onko ollut joku tietty osa-alue, mihin olet tänä kesänä niin halunnut enemmän panostaa? No kesä on mennyt hyvin, että tuossa kotosalla on treenattu ja just yrittänyt saada enemmän voimaa kroppaan ja luistelu kehittää, että ne on ollut ne kaksi asiaa, mihin mä oon keskittynyt vähän enemmän tänä kesänä. Ja niin kuin sanoit, niin hirveästi ei ole aikaa lepäillä laakereilla, vaan huomenna jo tiistaina jatkuu, kun tsekki tulee vastaan, niin minkälaista peliä odotat? No siirrytään vielä tuohon vähän pienempään kaukoloon, niin kyllä aika fyysistä peliä varmaan tulee, että kova vauhtia ja pitää vaan pelaa fiksusti sitten.